Entäs toi scroll, zoomaus? Mä en ole niin perehtynyt tähän kameraan, että mä sen neuvoa. Teistä kannattaa vaan kävellä sitä kohdasta. Terveisiä kotiin. Äiti tulee tänään. Se mistä nämä nyt näkyy. Meillä on käytössä nyt 2 harjoitustunnaria. Nämä on tämmöisiä kuvitteellisia henkilöitä. Ville Kimalle ja Haukkikon Skalaistaan, se on nimellä Haukkikon. Eli nämä eivät ole mitenkään valtavan suosittuja eikä julkisia, mutta sitten tämä on kuitenkin julkinen internet, että se johonkin menee. Ja se on nyt netissä tämän käyttäjätunnuksen sivulla. Sitten täällä on mahdollisuus upottaa, niin kuin nykyaikaisen verkon kielioppiin kuuluu, niin tuosta saa sen upotuslinkin, josta sen oman TV-kanavansa voi upottaa oman blogiinsa tai verkkopalveluun tai mihin tahansa. Eli tämä on käytännössä sellainen työkalu, jolla kuka tahansa, jolla on tämmöinen vimpain ja yhteys ja taito käyttää sitä, voi tiedostaa oman TV-kanavan. Ja sitten on kysymys vaan siitä, että kuinka kiinnostava hän on sisällön tuottajana, että saako hän mitään yleisöjä. Saanko heti kysyä, onko tässä jotain sellaisia niin turvallisuus? Ajatellaan niin kuin lukkoja. Jos ajatellaan niin kuin, tännehän monenlaiset ihmiset voivat sitten laittaa aika monenlaista ja sitten tietää nuorison käyttää, että sinne saa jollain sanoilla jotain lukkoja. Jos siellä on. En ole törmännyt sellaista. Tuntuisi vaikka, että voisi mennä millä vaan sinne, eikä kukaan tiedä mitä sieltä tulee. Aikaviidoon se. Kun sä otat käyttöön luot käyttäjätunnuksen tänne, niin sä allekirjoitat tai hyväksyt sen käyttäjäsopimuksen, missä sanotaan, että sä et saa tuottaa tänne mitään sopimatonta ja sellaista, että jos niin teet ja jäät siitä kiinni, niin sun käyttäjätunnus voidaan sulkea. Ja pahimmassa tapauksessa niin vakavampiakin seuraamuksia, jos käytät tällaista työkalua rikoksen välineenä. Tämä on tosiaan amerikkalainen palvelu. En ole kovin paljon nähnyt mitään kaupallisia toimijoita tätä käyttämässä. Tätä käyttäjästä sanotaan selkeästi, että tämä on yksityishenkilöille. Ja sinänsä tätä kannattaakin ehkä benchmarkata sille, että mitä meidän yleisömme voivat tehdä. Ja toki sitten voi miettiä. Näillä on kyllä myöskin sellainen optio, että ne kun haluaa meillä tehdä yhteistyötä. Jos tulee konsepti mieleen, että miten tätä haluaisi käyttää niin kuin vakavassa ammattimielessä, niin sitten tämän voi varmasti liisantoida. Peruskysymys, että jos mulla nyt on tommoinen puhelin, mitä kautta mä mietin tuon tilanne, jossa se on suoraan? Se alkaa sillä, että mennään ja luodaan itselle käyttäjätunnus täällä. Voidaan katsoa sitä vaikka uudestaan. Lähdetään tuohon. Hei, haluaisiko joku käydä tuolla? Halutaan. Käydään yhtään. Nyt laitetaan äkkiä Facebookiin tiedossa, katsokaa Twixia. Yleinen tekee itse joukkojen vuonna. Junglerin huolet kuolittu. Joo. Kaikki. Mitä lähetys poikki, niin saadaan uusi klippi. Eli sitten